No niin, nyt mä ajattelin, että mä voisin vielä nauhoittaa tämän viikkokatsausvideon tästä teille. Ja tämä viikko oli nyt sellainen, että mä luin tuollaista kirjaa, joka kertoi tuommoisesta mafian miehestä 100 vuoden päässä historiassa New Yorkissa, josta on tiedettävästi ainakin niin kuin tehty se kummiseta-leffa. Ja mä sitten siitä inspiroituneen lähdin tekemään aika monenlaisia projekteja. Ja tämä viimeisin taideteos, joka nyt on tässä videon kuvana, niin siinä on jotain myös niin kuin sellaista tietynlaista teemaa ehkä liittyen siihen kirjaan myös. Se oli todella mielenkiintoinen ja sitten mä nyt lähin tällä viikolla mä lähdin nyt niin kuin tekemään 4K-kontenttia enemmän. Ja mä nyt on saanut tämän videoeditointiprosessin tässä niin kuin toimimaan paremmin, että tuossa oli tuossa mun videoeditointisoftassa oli vähän jotain pientä häikkää tuossa niin kuin viimeisillä viikoilla. Mutta nyt se skulaa niin kuin hyvin. Sitten tämän lisäksi niin mä oon just hionnut tässä periaatteessa mun vähän niin kuin uutta videoformaattia. Mä en tietenkään lukitse itseäni mihinkä tehty boksiin, että tää on nyt se, miten mä tuun aina tekemään videoita tulevaisuudessa. Mutta käytännössä idea olisi se, että mä niin kuin tekisin semmosia videoita, joissa on joku spiikki tai joku juttu sitten niin kuin yhdistettynä semmoisiin videoklippeihin, jotka toistuu siinä aina väleissä, ja sitten on niin kuin siirtymiä ja tietynlaista semmoista rytmiä, ja mä yritän kanssa niin kuin saada sen niin kuin mätsään, että se mistä mä puhun, niin se on kanssa sitä, mitä te näette, ja sitten ehkä silleen kanssa, että siinä olisi niin kuin tietynlaista myös niin kuin riimiä, eli kuvaamalla saada niin kuin se verbaalinen osuus ja sitten se niin kuin visuaalinen osuus silleen toimii. Ja jos ajatellaan silleen, että nyt on niin kuin 226 viikkoa tehty tätä viikkokatsaus, tätä juttua, mä voisin sanoa, että tubettamista mä oon tehnyt 5 vuotta. 5 vuotta vähän enemmänkin jo ehkä, mutta tätä videosarjaa mä oon tehnyt ton verran. Niin mä jotenkin ajattelin sen silleen, että musta tuntuu siltä, että siihen 250 viikkoon mennessä, niin se tulee tapahtua jotain aika suurta. Ja mä tossa noin mun uudet käyntikortit just sain, ja mä nyt tein semmosen käyntikortin, jossa oli sit niinku linkki tohon mun portfoliosivustoon kanssa, ja siinä kyllä meni oikeesti siinä taideteoksessa kyllä aikaa ennen kuin se saatiin siihen muotoon, että se pystyi printtaan tolle. Mutta se oli hyvä juttu. Se oli silloin joskus syksyllä, milloin mä aloitin ottaa niitä ensimmäisiä kuvia liittyen siihen projektiin. Mutta siinä oli kans valokuvia, jotka oli otettu viime vuonna suunnilleen tähän aikaan siinä niin kuin taideteoksessa. Et sit mä yritin ne fontit saada siihen, ja mä nyt on pelaillut vähän niinku tietynlaisten niin kuin läpinäkyvyyksien kanssa noissa fonteissa, ja no en mä tiedä, kyllä mun mielestä musta on tullut ihan niin kuin aika hyvä tossa hommassa kanssa, niin kuin tekstin ja kuvan sommittelussa silleen. Mutta joka tapauksessa tämmöistä kaikkea on tullut tehtyä, ja sitten puhuttu vähän uusille ihmisille, ja annettu noita käyntikortteja sitten siitä kautta, ja ei nyt ole ihan hirveän luovia ihmisiä välttämättä tullut vastaan, mutta aina sitä jotain inspiraatiot saa ja sitä ei aina tiedä, että minkälaisia tyyppejä sitten niin kuin voi kehittyä faneiksi. Suuri osa keskustelusta on sellaisia, että niistä ei seuraa yhtään mitään, mutta semmoista se on. Joka tapauksessa siinä oli tämä viikko 226, ja sitten on tullut tosiaan kirjoitettu hirveästi sivuja, mutta tänään oli sellainen, että mut loppui kaikki kirjoitusvihot, niin mä ajattelin, että okei, no mä teen nyt tänään videoita, ja se meni just oikein periaatteessa, että mulla oli paljon hyviä ideoita, ja nyt tuli sitten hyviä videoita, ja tämä uusi kuvausvalo, minkä mä viime viikolla, pari viikkoa sitten hommasin, niin se tuli tällä viikolla niin kuin hyvin niin kuin esille, että mitä sillä voi tehdä. Ja
Mä en oikein tiedä sitten, että miten niin kuin, että pitäisikö mun ulkona kuvaamisessa ruveta kans käyttää mun omaa valaistusta enemmän vai miten mä saan sen niin kuin mätsäämään silleen siihen luontoon ja kaikkeen sellaiseen, että en tiedä, mutta tässä on jotain kehitteellä. Katsotaan, miten ensi viikolla sitten.